keep driving on. We've been so long on the road, I got to get home. Ollaan täällä Wanakassa Uudessa-Seelannissa kuvaamassa meidän uuteen elokuvaan Approach and Attack. Ja plääni on ollut sellainen, että ollaan käyty tuolla vuorilla laskemassa helikopteriavustuksella vähän isompia mäkiä ja muutamaa hyppyriä. Ja ollaan lennetty tähän mennessä 6 päivää, josta 5 on ollut tosi hyviä. Ja eilen satoi lunta aika paljon, niin ajateltiin, että lennetään nyt vielä 1 päivä, kun pitäisi olla ihan hyvä keli. Ja sillä on ilmeisesti tuullut aika paljon, niin pitää sitten katsoa, että mitä se on tehnyt lumelle. Mutta hieman jännittää, koska mestat, mihin me ollaan menossa, niin saattaa olla ehkä jopa parhaita, mitä me ollaan yrittämässä kuvata, niin toivottavasti tänään onnistuu.